Mannen, Keyumutologia, Loki ja Käpiä. Olli leikannut pahasta pois kaikki siifin hiukset. Kun Thor huomasi tämän, hän otti Lokin kiinni ja olisi tapannut hänet. Mutta Sveitsissä Käpiä etsi majoitusta. Eräänä iltana valtavan tuulen ja sateen myrskyn aikana Käpiä tuli. Vanha nainen tuoti leipää, maitoa ja juustoa. Käpiä siemaili muutamaan tipan verta. Keiju saksassa ja Käpiä lainavan leipää. Käpiöiden tavallisempi nimitys on troll tai troll-sana, joka oli alun perin merkityksellinen pahalle hengelle. Jättiläinen, hirviö, taikuri tai paha demoni. Pohjoispuolella asui useita tuhansia käpiöitä kivien halkeamissa ja jäljellä olevissa käpiä luolissa. Aurinko ei katso minua, en voi odottaa enää, jos näkisi minut tontuna ennen valoaan, jätyisi kaljolle. Cap on it.